Tervetuloa uuteen Brawl Stars-videoon. Ja tänään me yritetään pelata mahdollisimman paljon Shellyä. Elikkä joo, tää ei kyllä vaikuta tanssia Shellyltä, kun tää ei tanssi, mutta onks toi tanssi, mistä se nostaa joku, ei herranjumala, mä vahingossa painoin poistu. Ei, tuolla on toi Butsiski, niin toi on joku tryhi. Oh shit. Joku pätkii. Toi Bo on aika hyvä pelaa.